ulkoministeriön ja Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen näyttelyosastolle. Meillä on tänään täällä lasten infektiolääkäri Taneli Kumalainen, trooppisten tautien ja matkailuterveyden asiantuntija, joka kertoo meille, mitä erityispiirteitä on lasten kanssa matkailussa. Tervetuloa, Taneli. Kiitoksia ja oikein hyvää huomenta. Ja huomaan, että täällä lapsiperheitä jokunen kappale kulkee ohi, niin tähän sopii nyt pysähtyä. Ensinnä kysyisin sinulta, Taneli, mitä erityisesti pitäisi ottaa huomioon, kun lasten kanssa matkailla? No, lasten kanssa kannattaa matkustaa. Se on erinomainen tapa viettää aikaa perheen kanssa yhdessä. Ja jos on hieman tervettä järkeä mukana ja muistaa matkustaa lasten ehdoilla, niin matka menee oikeastaan aina ihan hyvin. Se on kiva kuulla. Eli kotiin ei kannata jäädä pientäkään lasten kanssa. Mihinkäs lapset sitten yleensä sairastuvat matkoilla? Osaatko tästä meille kertoa? No, kannattaa muistaa, että lapset sairastavat nimenomaan alle kouluikäiset, neuvola-ikäiset lapset on sellainen ryhmä, joka on Suomessakin kipeänä vuosittain 6-8 hengitysteinfektiota ja sitten ripulitauteja ja pari kappaletta siihen päälle. Eli kannattaa varautua siihen, että lapsi on matkalla sairaana, mutta ne taudit ovat ihan samoja kuin ne on Suomessakin. Eli käytännössä tässä tulee nyt sitten mietintään edelleen erittäin tärkeä tahon vakuutuksen myös lapselle. Nimenomaan vakuutus pitää olla kunnossa ja on hyvä, että on jonkinlainen käsitys siitä, että miten lapsi on aikaisemmista flunssista selvinnyt, montako päivää kuume on kestänyt ja miten ripulitautia hoidetaan. Eli aika pitkälle kotikonsteilla pärjää, että on huomattavasti paljon mukavampaa lapsen kanssa tai sairaan lapsen kanssa olla vähän mukavammassa hotellissa kuin ihan alkeellisissa olosuhteissa. Eli pikkusen kannattaa siihen ympäristöön satsata ihan sillä ajatuksella, että jos sitten tauti yllättää, niin ei mene matkatilalle. No, osaatko sitten kertoa meille, onko jotain erityisseikkoja, mitä pitäisi huomioida, kun lasten kanssa matkustaa? Onko se ihan samalla lailla esimerkiksi aurinkomatkaajalla? No, ei se ihan samalla tavalla. Ja yksi tärkeimpiä asioita on se, että ihan pienen vauvan kanssa, alle vuoden ikäisen vauvan kanssa, niin uimarannalle tropiikin aurinkoon meno on oikeastaan huono ajatus. Mä ymmärrän sen, että tällainen aurinkoloma on monella vanhemmalla mielessä, mutta pienen vauvan iho palaa erittäin nopeasti ja sitten siitä seuraa itkua ja hammasten kiristystä kyllä loppumatkaksi. Eli vauva varjoon ja liikkumisessa kannattaa totta kai niin kuin myöskin olla jonkun verran varovaisena. Entäs sitten mitä osaisit sanoa lasten kanssa lentämisestä? Syöhän se ihan samalla lailla kuin aikuisella? No, ensin hyvät asiat. Eli lapsi nukkuu lentokoneessa aikuista paremmin. Ja edelleen lapsi yleensä pärjää aikaerorasituksen kanssa aikuista paremmin. Huono asia on se, että kun aikuisillakin nousu ja lasku koskee korviin, niin lapsilla kun on pienet korvat, niin kipua on enemmän. Ei se vaarallista ole, mutta kyllä ne kanssa matkaajat yleensä huomaa, kun pienen lapsi korviin koskee. Eli siinä tarvitaan vanhemmilta sitä jonkunlaista niin kuin kasvattajan otetta, että kyllä tästä selvitään ja on sitten jotain, joka vie huomioon pois. Tietysti toinen juttu on se, että lapsilla on niitä hengitysteinfektioita ja toisinaan korvatulehduksia ja silloin nämä korvaoireet on vielä hankalampia ja niitä voi jonkun verran lievittää sitten käyttämällä esimerkiksi tällaista limakaulua supistavaa nenäsuihketta tai vastaavia lääkkeitä, joilla sitten voi vähän oireenmukaisesti oloa parantaa. Näistä nenäsuihkeista varmaan kannattaa kysyä neuvolan terveydenhoitajalta tai apteekista, millä se voi käyttää. Ja mitäpä sanoisit, onko syytä miettiä lapsen rokotuksia nenästä? Toki on, ja tämä on tärkeä asia myöskin. Eli suomalainen lapsi on erittäin hyvin suojattu monilta taudeilta, joita maailmalla esiintyy, mutta tämä suoja alkaa olla niin kuin kunnossa vasta noin vuoden iässä. Ja monia rokotteita voidaan antaa jo vähän aikaisemmin, eli jos on aikomus matkustaa alle yhden vuoden ikäisen lapsen kanssa, niin kannattaa neuvolassa keskustella siitä, että voiko sitä rokotussuojaa vähän aikaistaa. Ja tämä keskustelu on toki hyvä käydä jo, jos mahdollista, niin joitakin
kuukausia ennen matkaa, jotta ehditään sitten niitä muutoksia tehdä. Tuo on hyvä vinkki, eli ajoissa sitten kannattaa ottaa selvää nämä lapsen rokotukset. Entäs, mihinkäs lasten kanssa ei kannata matkustaa? Oletko ehdoton joidenkin paikkojen tai tautien suhteen? En ehkä niinkään paikkojen suhteen, vaan enemmänkin matkan luonteen suhteen. Eli en mä usko, että yksikään pieni lapsi nauttii siitä, että häntä repussa raahataan pitkin Himalajaa viikkotoukulla tai vastaavasti, jos sukellusreissulle lähdetään, niin ollaan kuuman veneen kannella koko päivä. Eli tällaiset seikkailumatkat, niin niissä kannattaa järkeä käyttää. Toinen ongelma on sitten se, että jos on tämmöinen hyvin tarkkaan fiksattu kiertomatka, jossa pitää olla tiettyä kellonaikaa jossakin jatkuvasti, niin tällainen todennäköisesti lapselle ei ole mikään ideaalimatka. Se on varmaan totta, että lapsen ja kellon kanssa ei mennä eteenpäin, niin että matkustaminen on sinne kapaa. Entäs Taneli, oletko itse matkustanut lasten kanssa? Mulla on 3 lasta itsellä jos lähdetään siitä liikkeelle, että esikoinen syntyi, kun me asuttiin Zimbabwessa ja matkustettiin laajalti ympäri Afrikkaa alle vuodenikäisen lapsen kanssa. Sen jälkeen ollaan joka vuosi jonnekin matkustettu ja nyt viime talvena oltiin tuolla Pohjois-Tansaniassa luonnonpuistossa telttailemassa ja kyllä se meni ihan hyvin. Hienoa kuulla. Elikkä toivotamme hyvää matkaa myös lapsiperheille. Ja kiitän sinua, Taneli Puumalainen, lasten infektiosairauksien erikoislääkäri. Kiitoksia.